no kunnon neliveto on Niin, kunnon kyllä. neliveto. Jollekin lappalaiselle on vähän vaikea myydä sähköistä nelivetoa. Kyllä siinä on vähän enemmän katsomista ja kokeilemista. Se on hyvä neliveto vai mitä? Eikö sulla semmonen itselläkin ole? Niin Kyllä. pahoittelut nyt kaikille Evo-miehille. Rallipoluilta tutut vehkeet. Kyllä. Niin. Ei ole talvella tullut testattua nyt vielä. No mut kohtaan se testataan. AUC-pumppu ei ole minua varten. Että jos puhutaan nelivedosta ja japanilaisesta autosta, niin ne kaksi varmaan ne vastaa. Subaru-kelithän ne. Subaru-kelit, kyllä. Näinhän se. Morjesta. Me ollaan tässä Jessen kanssa meidän täällä toimitiloissa JDM Outletilla Vantaalla ja nyt olisi vähän tarkoitus puhua nelivetoautoista. No niin Jesse, talvi on kohta ovella ja nyt olisi hyvä hetki puhua vähän nelivedoista. Kyllä vain. Minkälaisia nelivetoja löytyy, mitä on jotain suosittuja malleja? No suosituimmat mallit varmaan meidän rivistä on luonnollisesti Subaru eri mallit. Subaru Legacy, Foresteri, Imprezoita tietenkin vähemmän, mutta ne nyt varmasti suosituimmat. Sitten Toyotan puolelta Toyota BB:t nelivetona ja Toyota Caldinat. Siinä varmaan ne suosituimmat meidän mallit. Mikä niistä tekee sitten suosittuja? No Subarulla varmaan se täyssymmetrinen oikea neliveto, että se on se koko heidän identiteetti perustuu siihen nelivetoon. Ja varmaan sillä myös rallimaailmasta on jotain otettu mukaan. Niin just. No. Löytyykö noiden suositujen mallien takaa sitten jotain muita hyviä, mitkä ei ehkä niinku ihan löytänyt yleisöä vielä? No jos puhutaan ihan puhtaasti nelivedoista, niin itse mikä on yllättänyt, niin on just tämä Toyota BB:n neliveto, se on aito oikea neliveto. Sitten taas samassa segmentissä Nissan Cube, missä on sitten neliveto toteutettu sähköisenä taka-akselilla ja ilman kardania, niin kyllä se BB on sitten ihan eri etenemiskyky on sitten talvella esimerkiksi BB:llä. Mutta just kun nelivetoja on paljon erilaisia, niin hyvinhän se auttaa liikelle lähdössä myös Cubessa se sähköinen. Niin just. Mutta sitten jos mennään oikeasti vaativiin olosuhteisiin, niin kyllähän sitten oikea neliveto on oikea neliveto. Sillä lähtisin ehkä semmonen sitten Nissanin puolelta, niin varmasti Nissan Stagea on hyvä M35-koppanen Stagea, mikä itselläkin on ollut, niin aika moni huoltoasemalla tuli sitä Volvoksi haukkumaan, mutta se on ehkä aliarvostettu, mutta siinä on hyvä neliveto ja paljon moottorivaihtoehtoja, että siinä on ihan voimaakin tarjolla. Ja se on ehkä semmoinen aliarvostetuin, koska ne on tosi kohtuullisen hintaisia ja hinnat nousee koko ajan aivan varmasti myös niissäkin. Joo. Ja Stagea oli tämmönen iso farmari. Iso farmari, joo, että periaatteessa Nissan Skyline farmarina vaan. Niin, että. Kyllä, juurikin näin. Tehokkaita moottoreita. Kyllä. Sitten siitä on takavetoversioita, mutta vahvasti myös neliveto. Joo. No onko siellä sitten mitä muita nyt tulee mieleen? Paljonhan Japanissa sitten melkein ihan kaikista autoista on joku nelivetoversio. No melkein joo. Sitten jos miettii sitä hintaluokkaa, mihin meillä eniten menee autoja, niin sitten taas just Toyota Caldina, siinä on hyvä auto. Keskikokoinen, ei mikään iso farmari, mutta farmari kuitenkin. Ja Pellialta löytyy sitten 2-litrainen turbo ja se on vähän niin kuin Selika. Farkku Selika, niin turbo nelivedolla, niin. Siinä on oikein hyvä paketti ja hinnat on siinä 10 ympärillä. Niin, tai nykyään jo 10 päälle kyllä. Mutta, joo, kyllähän ne alkaa olla harvassa tuolla Japanin päässäkin ne turboversiot. Kyllä. Mites sitten itse asiassa meillä tuli just vaihdossakin, ostettiin noi tila-autot. Nehän on kanssa Japanissa, niin löytyy varmaan kaikista malleista aina myös se nelivetoversio. Melkein kaikista, joo. No Toyota Alphard tietenkin ensimmäisenä varmaan se suosittuin tila-auto, mitä meiltä nyt menee, ja sitä saa tietenkin sit nyt nelivetosena, ja mitä löytyy meiltä rivistäkin, niin
taas siihen, että on oikea neliveto ja Toyotan luotettavuus, niin ei se nyt ihan hirveän huonosti mene, jos semmoisen talveksi hankkii peräkuljettamiksi. Joo, kyllähän täällä Suomen olosuhteissa niin nelivedolle on huomattava kysyntä. Joo. Kyllä. Mitäs kun tuolla nelivetoja nyt löytyy varmaan kaikista malleista, niin onko siellä nyt jotain erikoisuuksia tai muuta vastaavaa, mitä nyt voisi? No ensimmäisenä tulee varmaan mieleen just näin pikkuautot, että euromalleissa nyt harvemmin on niitä pienimmissä autoissa Suomessa tarjolla hirveästi nelivetoja, mutta sitten JDM-autoissa niin Toyota Vitsi eli Toyota Yaris, niin siitä löytyy ihan oikealla nelivedolla olevaa mallia. Ja sitten jos mennään vielä pienempään kei-autoluokkaan, niin sieltä löytyy melkein kaikilta japanilaisten autojen merkeiltä, Toyotalta, Suzukilta, Hondilta, kaikilta löytyy nelivetoversiot ja yleensä vielä turbolla. Ja niin ne on tosi hauskoja laitteita sitten. Pikku turbo nelivetoja, joo. Kyllä. Joo, siellähän on, no Japanistakin löytyy kaikki harmaita Corollia, niin kaikkistahan niistäkin löytyy tosiaan jo nelivetomalleja, mutta juu. Niitä ei nyt ihan hirveästi tänne Suomeen ole eksynyt. Niin, no meillä tietenkin rivissä on ollut myös Toyota Corolla Rumionia nelivetosena, mikä on sitten pykälää isompi kuin PP tai Coupet niin. ja Corollan pohjalevyllä, että siinäkin taas ihan oikein neliveto ja joo. näin. Niin. Tekniikka sama kuin jossain peruskorollassa, kyllä, mutta kyllä. Tietenkin korimalli vähän erikoisempi no ja kyllä. Onko näissä eri merkkien nelivedoissa jotain suuria eroavaisuuksia vai puhuit just Subarun tekniikasta, niin onko siellä jotain muita huomioon otettavia asioita näissä? No nelivetojahan on just erilaisia, on kiinteitä ja on viskokytkimellä olevia nelivetoja ja sähköisellä taka-akselilla tai etuakselilla olevia nelivetoja ja kaikenlaisia. Et isoja erojahan niitä on. No kunnon neliveto on niin, kunnon neliveto. Kyllä vaan. Jollekin lappalaiselle on vähän vaikea myydä sähköistä nelivetoa. No mikä niistä on paras? No vaikka nyt tällä hetkellä sekä Mitsua että Subarua löytyy omasta tallista, niin kyllä se Subaru on ihan oma makuunsa ylivoimaisesti paras neliveto. Kyllä. Pahoittelut nyt kaikille Evo-miehille ja muuta, mutta AUC-pumppu ei ole minua varten. Että jos puhutaan nelivedosta ja japanilaisesta autosta, niin ne kaksi varmaan ne, mitkä ensimmäisenä tulee mieleen. Niin, tämmöiset merkit. Sitten vanhempaa jos menee, niin sitten just Celicat ja Rallipoluilta tutut vehkeet. Kyllä. Niin. Et sitten GTR. Niin, sitten toisen luokan, mitkä nyt on jo vähän kalliimpaa autoa, niin ne on vähän... Ja vähän eri segmentissä, vähän enemmän radalle tarkoitettu. Juu, ja muutenkin, niin kyllä siis GTR:ssä no se on hyvä neliveto vai mitä? Eikö sulla semmoinen itselläkin ollut? Niin? Kyllä. Ei ole talvella tullut testattua nyt vielä. No mut kohtaa se testataan. No mitäs nyt jos on nelivedot kovasti ostoslistalla ja mielessä, niin mitäs hommaa kansi lähtee edistää? Mitä kannattaa ottaa huomioon tuommoisessa, kun käytettyä nelivetoautoa etsii? No kyllä mä lähten aina rakentaa sitä asiakkaidenkin kanssa sillä, että käyttötarkoitus, mihinkä käyttötarkoitukseen se auto on, että tarviiko tilaa tai onko esimerkiksi vähän raffimpi kotipiha tai mökkitie, että tarvii vaikka maasturia ja sitä kautta sitten lähdetään hakemaan oikeita vaihtoehtoja. Että onko se sitten just, siitä se nyt hyvin 2 minuutin keskustelun jälkeen yleensä päätyy sitten, että onko se farmaria, sedania vai tila-autoa vai pikkuautoa vai maasturia. Ja niin, sitten lähdetään kartoittaa sitten sen oikean segmentin löydettyä niistä oikeita yksilöitä kautta merkkiä ja mallia. Joo, ja se on itse asiassa hyvä, kun kaikissa noissa autosegmenteissä on se neliveto vaihtoehto aika hyvinkin laajasti läsnä, niin sieltä saa kyllä
valittu itsellensä mieleisen. Kyllä. No onko näissä nelivetotekniikoissa sitten, jos puhutaan käytetystä autosta, niin onko niillä jotain elinikää? Että... No käytettyä autoa ostaessa muutakin, niin sama. Ei se nyt juurikaan vaikuta enempää, että siellä on kaksi, jos on oikea neliveto, niin 2 vetaria enemmän, että ei se sen kummallisempaa käytännössä ole. Että pääasia tietenkin kun käytettyä autoa ostaa, niin se tärkein asiahan siinä on sen hetkinen kunto. Ja että auto on huollettu ja kunto tarkastettu, niin sittenhän se on aika easy ostaa. On se neliveto, etuveto tai takaveto. Joo, mutta ei ole tämmöisiä mitään tiettyjä tekniikoita, mitkä on sitten ihan sudenkuoppia ja tulee vaan tiensä päähän jossain vaiheessa. No tietenkin tässä nyt, vaikea sanoa suoraan, mutta tietenkin jos mietitään jotain sähköistä nelivetoa, niin sehän ei ole kiinteä, niin tokihan se, ja sitten kun se vaatii sähköä, niin yleensä se käyttöikä silloin jossain vaiheessa väkisinkin tulee päähänsä. Mutta... Joo, ja varmasti nuo kevyemmän tekniikan nelivedot on myös semmoisissa autoissa, missä ehkä se käyttökin on kevyempää. Niin kyllä. No joo, on siinä vähän eroa, että ostaako sitten Toyota PP4-vetoa johonkin normaaliin kaupunkiajoon vai ostaako sitten jotain Toyota Land Cruiseria, missä on sitten alennusvaihteet ja lukot joka akselille erikseen, niin kyllä siinä on vähän enemmän katsomista ja kokeilemista nelivedon suhteen. Kyllä vaan. Joo, ei toi ole ihan ajankohtainen sinänsä, että kohta alkaa varmasti lunta tupruttaa, niin tietää sitten, että millä pääsee liikenteeseen. Ja... Se on helppo vastata. Subaru-kelithän ne on. Subaru-kelit, kyllä. Näinhän se on. Laittakaa ihmeessä kommenttiosioon viestiä, mikä on teidän lempinelivetoauto. Mielellään tietenkin puhutaan enemmän JDM-autoista, mutta yleisestikin. Ja aina tietenkin Evo vastaan Impresa-keskustelutkin kiinnostaa. Pistä ihmeessä kommentti. Tässä oli kaikki meidän nelivetokeskustelut tällä kertaa. Ensi videossa jotain muuta. Se on siihen asti. Morjes! Moro!